Sen sijaan, että mä oon kirjoittamassa siihen sitä otsikkoa piirustukset, niin mä oon kirjoittamassa siihen koulun toisen opettajan nimestä piuhaa. Ja niitä sydämiä. Mä lupasin tuossa noin vuosi sitten, että mä kertoisin mun yläastetarinoita sen jälkeen, kun mä olin tehnyt alaastetarinoita videon. Jos te ette ole käynyt vielä katsomassa sitä, niin mä laitan sen tuohon nurkkaan, niin voit siitä käydä kurkkaamassa. Nyt vuoden jälkeen tässä sitä ollaan, eli ala kautta yläastetarinoita, eli koulutarinoita part 2. Aloitetaan loogisesti nyt vielä tällä ala-astetarinalla. Mulla tuli nimittäin mieleen tuossa yhtenä päivänä se aika, kun mä olin 5-6 luokkalainen ja muoti, mun oma ja muotitrendit, mitä silloin oli vähän erikoisia. Just sen lisäksi, että muotitrendit siihen aikaan oli tosi outoja, niin mun oma tyyli oli myös erittäin värikäs. Ja ei vaan silleen, että mä olisin erittäin kiintynyt vain yhteen väriin, mikä on tilanne tällä hetkellä, vaan siis on todella värikäs. Tietenkin tää oli ekoja kertoja, kun mä kokeilin jotain erilaisia tyylejä, sehän on vaan hyvä asia. Yksi asu, minkä mä erityisesti muistan ja minkä mä otan esimerkkinä, kun mä puhun tästä, että mulla oli värikäs tyyli, oli liila kropattu paita, missä oli neonoranssi tiikeri, jolla oli turkoosit silmälasit. Sen lisäksi mulla oli turkoosi lyhyt hame, missä oli kaikenvärisiä perhosia ja tyyliin keltaiset tai pinkit legginsit. Ja voitte vaan kuvitella, että myöskään sukat ei mätsännyt tähän asuun siis millään tavalla. Mä olin vaan semmonen kävelevä sateenkaari. Mutta, kuten arvata saattaa, tää oli musta erittäin cool asu siis todella. Mä ajattelin jälleen, että vitsi. Mä oon niin cool. Mutta nyt mennään niihin, mitä mä selitin aikaisemmin, eli siis muotitrendeihin siihen aikaan. Jotkut teistä saattaa muistaa tai on vaan kuullut tätä tarunhohtoista tarinaa tästä, että oli muun muassa näitä pöllökoruja, sitten näitä ihmepiikkipallo tosi värikkäitä korvakoruja, muutenkin kaikki korut oli tosi erikoisia. Jostain syystä Amerikan ja brittilippuja oli paljon vaatteissa, sekä piikset. Ja ne pöllökorut oli muuten siistejä. Mä ihailin jostain syystä tosi paljon niitä ja muutenkin sitä koko tyyliä, mikä siihen liittyy. Kaikki kukkapannat, vaaleet, sävyt, vaikka siis itsehän en todellakaan mennyt tähän kategoriaan tai edes kokeillut tätä tyyliä, mutta se oli kyllä tosi cool. Mut Sara, miksi viikset? Mikä niissä nyt on niin hienoa? Ja mä tiedän, että tätä on moni muukin ihmetellyt ja mä en osaa myöskään vastata tähän, joten jos siellä on joku, joka tietää, että minkä takia, minkä ihmeen takia ne viikset oli niin kauhean cool, niin palaiskaa muakin, koska mäkin haluaisin tietää. Ja totta kai, mun piti hypätä tähän trendiin, ja mullakin oli niitä viiksikoruja. Muun muassa oranssi, missä oli silleen monta. Sitten mulla oli perusmustat, ja totta kai mulla oli myös sitten sellaiset, missä oli se Amerikan lippu. Ja tämähän ei siis jäänyt edes koruihin. Mä en muista, että mulla itselläni olisi ollut muuta kuin vaan niitä koruja, mutta siis niitä viiksejähän tungettiin ihan joka paikkaan. Ja nyt mä ajattelinkin, että me voitais hetki vähän kurkata, että mitä niitä oikein oli, koska mä tiedän, että niitä oli paljon. Tässä nyt ihan ensimmäinen kuva, että siis hiusklipsiä, paitoja, no sä nyt ei yllättänyt kangaskassia, ja hetkonen, myös jopa lemmikeillä oli omat. Tämä oli uutta. Siis jos jotain, niin tämä kuva kyllä kuvastaa niin tota aikaa, kun mä olin 5-6 luokalla. Muistan, että jollain mun kaverilla oli tällaiset. Näitä sai tyyliin glitteristä silloin. Sitten mietin myös huolissani tätä, koska ihmiset otti paljon näitä kuvia, että ne piirsi tohon sen. Niin mä mietin, että kuinkahan moni noina vuosina on tatuoinut sormeensa ne viikset ja katuu sitä jälkikäteen. Koska mä uskon, että siellä on ainakin joku, joka on tehnyt niin. Mutta pointtina, mun mielestä toi lähti ehkä vähän käsistä. Mennään toiseen yhteen mun suosikkiasuun tohon aikaan, koska siis sekin oli erittäin tyylikäs. Mulla oli tällainen todella pitkä Amerikan lippu villatakki, sininen toppi, mustat legginsit ja totta kai se viiksikoru, missä oli samaa teemaa kuin se villatakki. Siis kuvitelkaa, millainen muotikuruma on ollut tähän aikaan. Ja nyt yhtäkkiä tuli vaan tässä sellainenkin ajatus mieleen, että muistaako kukaan sen ajan? Siis ei tässä ole mitenkään silleen, että näitä ei olisi enää missään, mutta siis jumpsuitit tai ne koko puvut. Niitä oli kans ihan sikana ja mä vaan mietin, että tää on vaan se, mitä mä muistan, mutta ala-asteella musta tuntui, että tosi moni tuli kouluun ne päällä. Mulla ei ollut siihen aikaan, kun kaikilla muilla oli semmonen, mutta mä vaan mietin sen, että kuinka mukavaa olisi vaan olla tommosessa koko puvussa koulussa samaan aikaan, kun mä oon ite näyttänyt tältä ja muut on näyttänyt tältä.
Olisi se varmaan mukavaa nytkin vaan koulussa hengällä semmoisessa mukavassa oloasussa. Tässä kohtaa mä haluankin kysyä teiltä, oliko teillä viiksikoru tai jumpsuit tai joku näistä asioista, mitä mä luettelin, kommentoikaa alas. Ja nyt niin kuin tässä videon otsikossakin lukee, niin mennään niihin yläastetarinoihin. Ensimmäisenä mä haluan puhua vähän aikaa kuvistunneista ja tähän mukavana sivufaktana kuvis on ollut aina mun lempiaine koulussa. Jos jotain nyt kiinnostaa. Tiedättekö sen tunteen, kun te kuuntelette tarkkaan jotain ja te kirjoitatte jotain, ja sit siinä tapahtuu jotain omituista ja ne kaksi asiaa menee vähän niin kuin sekaisin. Jep, mulle kävi tällä tavalla. Meillä oli tosiaan kuvistunti ja meillä oli kuvisvihkot ja meidän opettaja sanoi, että tehkää yksi aukeama, mikä on tarkoitettu vaan semmoiselle töhertämiselle ja piirustukselle, että jos on vapaata aikaa, sinne voi vaan niin kuin piirtää ihan mitä vaan ja ilman mitään paineita. Ja mä olin kirjoittamassa siihen otsikkoa ja mä halusin tehdä siitä otsikossa semmoisen tosi hienon näköisen. Samaan aikaan, kun mä kirjoitan tätä otsikkoa, missä piti lukea piirustukset, meidän luokkaan tulee joku meidän koulussa oleva oppilas ja kysyy meidän kuvisopettaja, että hei, nyt mä hetken mietin nimeä. No, ainut asia, mitä mä tällä hetkellä näen tuossa pöydällä on kauhean kanssa johtaja, joten nyt me puhumme vaikka hetken herra Piuhasta. Oppilas tulee sinne luokkaan ja kysyy mun kuvisopettajalta, että hei, tiedättekö missä herra Piuha on? Tähän sivupointtina tämä herra Piuha oli naimisessa meidän kuvisopettajan kanssa. No meidän kuvisopettaja kertoo, että missä luokassa se on ja mistä se voi löytää sen, ja sitten se oppilas lähtee etsimään sitä toista opettajaa. Mä jatkan siinä sen otsikon kirjoittamista, ja yhtäkkiä mun kaveri kysyy multa sitten, että mitä sä oikein kirjoitat? Ja mä tajuan siinä sitten kauhuissani, että sen sijaan, että mä oon kirjoittamassa siihen sitä otsikkoa piirustukset, niin mä oon kirjoittamassa siihen koulun toisen opettajan nimestä Piuhaa. Hänen sukunimensä ei ollut Piuha, mutta pointtina. Kirjoitin siihen sitten sitä sukunimeä, joka muistutti hyvin paljon sanaa piirustukset. Eikä siinä vielä kaikki. Mä kirjoitan tätä siis tussilla, joten sitähän siis ei sitten kumiteta siitä. Ja mä vaan huomaan, että mun kuvisopettaja on tulossa sinne meidän pöydän luokse. Mä kauhuissani ehkä kertoo vaan sulata sitä tai kirjoittaa jotain muuta. Ja hän siis huomannut mitään, että mitä tapahtui, mutta siinä olisi voinut olla nolotilanne käsillä, koska mä vielä kaiken lisäksi halusin tehdä hienon otsikon ja mä piirtelin jotain sydämiä sinne, koska voi että piirustuksia, miten ihanaa. Sen sijaan mä oon kirjoittamassa sen miehen nimeä. Ja niitä sydämiä, mikä ei ollut tarkoituksen todellakaan. Mutta koska me nytkin päästiin alkuun, niin jatketaan tällä samalla teemalla ja mennään nolon tilanteeseen, mitä mulla tapahtui taas toisessa mun suosikkiaineessa kotitaloudessa. Tämän mä nyt selitän lyhyesti ja ytimekkäästi. Me leivottiin lusikkaleipiä, mä tein niistä tosi pieniä, joten mulla oli ylimääräistä taikinaa ja mä sain tehdä niinku ekstra pellillisen suunnin piirtein niitä. Ja sit me mentiin syömään näitä herkkuja. Okei, se uuni ei nyt siis sentään syttynyt palamaan, mutta tilanne ei todellakaan ollut kaukana siitä, kun katsoi niitä lusikkaleipiä, mitä me tehtiin, jotka näytti siis ihan kiviltä. Välitunnit yläasteella. Meillä oli yläasteella muutaman välitunti, milloin sai olla siis sisällä odottamassa tuntia, mutta sitten oli pakko ulko välitunteja. Tietenkin se on hyvä, että haukkaa sen päivän aikana vähän happea, mutta ei se ainakaan talvella ollut mitään kaikista mukavinta. Yksi toinen syy, minkä takia esimerkiksi talvella ei halunnut mennä sinne pihalle sen lisäksi, että siellä on pakkasta tai sataa lunta, oli vaan se, että siis meillä oli täysin tyhjä piha. Siinä ei ollut mitään. Siinä oli siis kenttä ja ehkä myöhemmin tuli joku skeittiramppi. Mä en tiedä, onko siellä nykyään jotain muuta, mutta silloin kun mä olin yläasteella, siinä pihalla ei siis ollut mitään. No, meillä tuli mun kavereiden kanssa siinä tylsää sitten ja mitä me tehtiin, niin saatettiin vaikka leikkiä snappifilttereillä tai ottaa vaan jotain hassun hauskoja kuvia ja sitten siinä otettiin tosiaan mun kavereiden kanssa jotain hauskoja kuvia, irvisteltiin ja Snapissa voi tehdä niin kuvasta tarroja, niin sit mä otin niitä mun kavereiden hassuja ilmeitä ja vaan laitoin sen monta kertaa, kopioin ja liitin sitä siihen kuvaan. Ja sitten päätin, että mä lähetän nää Miialle. Ja koska mikään ei ikinä mene suunnitellusti, mä lähetin ne mun puolitutulle. Ja se ei vastannut mitään. Totta kai mä siinä paniikissa rupesin pahoittelemaan ja se jätti mut luetulle. Joo, me ei ole puhuttu kauheasti. Lumipallokauhu. Tää oli jotain kamalaa. Kun kellot soi, niin kaikki rupeaa matelemaan pikkuhiljaa sinne oville päin, ja sitten se alkoi. Lentää ensimmäinen lumipallo. Siellä takana siis oli jotain porukkaa, jotka vaan heitti niitä lumipalloja, ja siis sieltä tapahtui joka välitunti. Ja kaikkia näihin kauhuissaan rynnii sen sisällä, ettei niitä niinku heittää lumipallolla, ja sitten suurin piirtein joku jää jalkoihin, ja siinä ovella on ihan kauhean ryysissä, kuka ei pääse sinne sisälle loppujen lopuksi. Ja siihen piti kyllä sitten niinku varautua, ettei niinku pitänyt kypärää mukana. Se oli pelottavaa. Vielä muutaman sana talvesta, ja tää on myös tähän pukeutumisasiaan jatkoa, koska mulla oli yläasteella tällainen vaihe, että mä en siis vuoteen käyttänyt housuja, vaan mä käytin ainoastaan mekkoja ja hameita. Mä en siis omistanut sinä aikana varmaan yhtiäkään farkkuja, ja mulla oli ehkä
ainoastaan yhdet kollarit, vaan siltä varalta, että jos oli pakko olla. Muuten pelkkiä hameita ja mekkoja jostain syystä. Tietenkin tää talvella vähän kostautuu, koska ne ei ehkä aina ole kaikista lämpöisin pukeutumisvaihtoehto. Ja tietenkin varmaan tähänkin olisi monen monta ratkaisua, mutta mä en edes miettinyt niitä, vaan mä menin niissä seitin ohuissa sukkahousuissa sinne 30 asteen pakkaseen. Ja mun kaverit ihmetteli todella, että eikö mulla kylmä. Myös opettajat ihmetteli ja mun vanhemmat ihmetteli. Ja mä vaan sanoin, että juu, ei mulla nyt kylmä oo. Ja siis todellisuudessa mä en tuntenut mun jalkoja. Sara, eikö sulla yhtään kylmä? Eihän mulla nyt oo kylmä. Miksi mulla nyt ois kylmä? Tää on niin lämmin. Ja mun mielestä on vaan huvittavaa, ja mä tiedän, että moni jälleen on miettinyt tätä asiaa, että miten sitä nyt joskus yläasteella on voinut pukeutua niin vähän joskus talvella, koska joo, no mä samaistun tähän jälleen. Sillä, koska nykyään jos mä meen tonne, niin siis mulla on vaan sellainen vuori vaatteita päällä, koska musta on kiva, että on lämmin. Se on mukavaa. Vaikkakin silti musta tuntuu, että mulla on välillä silti liian vähän, vaikka mulla on kauhea vuori vaatteita. Viimeisenä tarinana mä otan puheeksi kuvien editoimisen, koska mä tykkäsin yläasteen aikana tehdä paljon jotain Photoshopilla leikkiä ja tehdä jotain hauskaa kuvaedittejä. Mun kaverit saattoi pyytää jotain hauskoja, että voitko editoida kirahvin, jolla on klooniasu päällä ja seisoo rantapallon päällä. Ja yksi editti, minkä mä muun muassa tein, niin meidän luokkakuvasta mä editoin jokaisen naamaksi meidän luokanvalvojan. Mä en todella tiedä miksi. Tää oli erittäin outoa ja se oli todella kirottu kuva. Mä en muista tarkkaan, että miten tässä kävi, mutta musta tuntuu, että joku meistä kyllä näytti sen sille meidän luokanvalvojalle ja en mä tiedä mitä siitä olisi pitänyt odottaa, että miten se reagoi sille. Wow, todella hieno! Ja kyllä te kaikki näytätte hyvältä. Mutta oikeasti varmaan olet hyvin sanaton ja miettinyt vaan, että... todella hieno! No, tässä nyt oli taas muutamia koulutarinoita. Jos te haluatte kuulla lisää yläaste- tai jopa lukiotarinoita, niin muistakaahan hei jättää tykkäys tälle videolle. Ja tuliko teillä mieleen jotain koulutarinaa, jotain hauskaa, noloa, ilosta, surullista, mitä tahansa koulutarinaa, niin kommentoikaa se tuonne alas, niin ehkä mä teen niistäkin joskus videon. Mutta se olisi seuraavien videoiden pariin, joten moikka!